Melina, pyöräiletkö sä paljon? No joo, melkein joka päivä. Joo, sen kyllä näkee sun taidoista. Sulla on myöskin hieno pyöräilykypärä tänään päässä. Voitais tarkistaa, että miten ne säädöt siellä kypärässä on. Okei. Kahden sormen tarkistus, eli ota kaksi sormea esille ja lähde tuomaan kaksi sormea sinne remmin ja leuvan väliin, eli pitäisi mahtua. Ja voit kokeilla lähteä nostamaan sitä remmiä leuan yli, meneekö yli. Joo. Tarkoittaa sitä, että se on pikkasen liian löysällä. Voidaan vähän kiristää. Kypärän ei pitäisi hölskyä päässä silloin, kun se on hyvin asennettu. Ennen kuin aloitetaan sitä pyöräilyharjoittelua, niin kannattaa yhdessä tarkastaa sitten ja opetella myöskin lapsen kanssa tarkastamaan se pyöräilykypärä, että se on oikean kokoinen, se on oikeassa paikassa. No sitten seuraava testi. Sieltä korvien alta löytyy kaksi muovista nipukkaa. Onko ne siellä korvien alla tällä hetkellä? Joo. Joo, ne on siellä hyvällä kohdalla. Ja vielä yksi tarkistus. Otsa pitäisi olla suojattuna aina kypärässä. Eli tarkoitus on, että se kypärä ei ole siellä takaraivolla, koska silloin sun otsa ei ole suojattuna. Kypärän pitäisi olla siellä otsan puolessa välissä. Ja monista kypäristä löytyy täältä takaa tämmöinen kiristysruuvi, jonka avulla saadaan kypärä vielä tiiviimmin sinne päähän niin, että se ei hölsky. Joo. Millekäs kypärä tuntuu tällä hetkellä? Tosi hyvältä. Joo. Eli voit lähteä liikenteeseen.